Hallitusneuvotteluissa pitkäaikainen tavoitteemme, siis demareitten tavoite, laaja yhteiskuntatakuu saatiin nostettua hallituksen kärkihankkeiden joukkoon. Takuu tulee siis voimaan ensi vuoden alusta ja sen valmistelutyöt ovat nyt hyvässä vauhdissa ja siihen on sijoitettu myöskin merkittävä määrä, yli 100 miljoonaa yhteensä joka vuosi tällä hallituskaudella rahaa. Yhteiskuntatakuun tarkoituksena ja tavoitteena on se, että jokaiselle alle 25-vuotiaalle nuorelle tai opintonsa päättäneelle alle 30-vuotiaalle nuorelle tarjotaan joko työ, koulutus, harjoittelu, opiskelu, työpaja tai kuntouttava työ viimeistään niin, että kenenkään työttömyys ei pitkity yli 3 kuukauden. Tämä on se iso tavoitteemme.